hei, tervetuloa Maksimus 85 seuraa pelaamaan vottia. Itse kamerakulma on vähän pienellä. Eli nyt pelataan Advanced-pelimuotoa, eli tämä uusittu Strongki-systeemi, eli ensimmäinen peli lähtee randomilla, ei mitään tietoa kartasta. Sen jälkeen tulee nämä kummankin puolen, mitkä ollaan itse päätetty. Tässä tapauksessa me päätettiin tämä linja, että missä on ensimmäisen puolustuskartta Red Sire, Karelia ja Himmelsdorfi. Vastustajan puolelta ei tiedetä mitään karttaa, mikä on. Ja loppusumma on 37 800, jos me vedetään suoraan sinne vihollisen päätyyn noita laatikoita klaanille. Lainappi on siinä, vetäjänä taitaa olla. Unaarit on tehty. Nyt voi painaa. Kumpi tässä ensimmäisessä pelissä. Tykin kuula hoitaa myös. Myös seuraavaa mahdollista karttaa, jos menee huonosti, että ekasta tulee häviö, niin hän miettii sitä seuraavaa. Sanokaa sitten, kun mikä tapahtuu. Itse on nyt pätillä tässä karttaa hommassa mukana. Vaihteeksi on tullut pelattua Artilla ja Heveillä ja tietysti näillä rullilla. Ette niin kuin saman tasoiset tiimit. Joo. Kyllä pitäisi olla, mutta ei se aina. Se hakee sitä vasta 16. Ei siinä, kuudes killi miehistö, niin pitäisi nyt jotain saada aikaiseksi. Ikkunan kello on käynyt, eikä toi keskikello. Tää on itsellä eka kerta, kun mä pelaan koskaan Advanced. Niin meneekö se niinku silleen, että jos ei se pöydy samat tahot jengiin, niin sieltä tulee aina vahvempi porkka vastaan. Swampi! Okei, no tää on ihan hyvä linja tähän näin. Siis alkoiko se jo? Joo, kyllä. Alkaa. Eiks kello tota... Noni, hys! Tasaan, he, näköjään. Nä, tota... Alkuu. Yks pätti suoraan tota... Mä haluun, että se yks pätti käy tuolta noin, ajaa tohon noin, tohon taakse, kivien taakse, saa visi tonne suuntaan. Pystyy jos valottaa tonne varovasti. Sitten tota, me hevit, medikat totta katoi heti aggressiivisesti haltuun. Sitten tota, grille tähän johonkin ampumaan, että pystyt rankaseen tonne suuntaan. Loput pätit. Te haette tonne noin, suoraan. Joo, otetaanko yhtään keskeltä niinku pätit? Siis meillä menee yksi pätti tonne alas silleen, että se valottaa sitä tosta ala, siis hillin takaa silleen, että se niinku ei kuole, paitsi että se sieltä menee oikealta joku. Troijan, hyvä. Oot Troijani hyvin varovainen kuitenkin sille. Ja tota, täältä näin parhaalla panoilla päätti, niin tota, ajat tonne silleen, että sä näet oikeesti vähän ehkä tonne. Joo, mä meinasin juuri näin. Mut silleen, että et kuitenkaan kuole. Jees, J2. Saa sinne tukea sitä. Tarkoitus on niillä kolmella pätin, mikä menee tänne, niin tota te J1, J2 sinne taakse. Ja myöskin ryssämerit. Okei, eli katsotaan mitä vihollisella on aika medikka painotteja. Okei, Troja, nyt avaan tonne päin enemmän. Muutama hevi sieltä löytyy. Kakkoslinja tyhjä, tota, etenenkö G2? Aja tota tonne ihan, lähde aja tonne suuntaan silleen, että tää porukka reaamatkaa tonne ihan helvetinmoisella linjalla. Troja, niin siis otakin tonne taaksepäin, et sä näet ton, jos tuolta tulee pusku. Ja, noni. Täysin osaiska. Ottaa yks tonne. Ysin osaiska tonne. Joo, se pätti voi ajaa sinne tota tänne ne kattelee. Roja, niin näet sä tän näin täältä kunnolla. Jos sit ne näet jotain, ota enemmän tonne sulta. Silleen, et sä näet ton. Joo, mä aloin. Voi pitää nähdä varmasti. Tuo pätin pitää räjähtää tonne. Tulen paloi. Joo, niin monta ampujaa, niin mä heitän nyt laturiin. En oo palois vielä. Et Roja, niin katso jotain, että jostain testat näin silleen, että sä näet, jos täältä tulee puskumeen beissiin. Ruvetaan siirtää 113 tänne suuntaan. Nyt. Ja sit tota, heti kun 113 on täällä, niin sit täysin on seiska ajaa tonne noin ja menee proxyille, ei vielä aikaisemmin. Hyvin näyttää, saa kerkeävä tässä lataamaan. Ja sä sä voit ajaa itse asiassa tonne D2 kattomaan. Et näkyyks D2 mitään, ei kun D1. Tossa kaatu puu, tossa on jotain. Ei saanut mua valoihin.
Art. Yritän, mulla on kuule. Lentää Arti. What? Tulee mediatra. Tulee vähän toiselta puolelta jo. Tota, nyt takas kaikki base, kaikki takas base. Kaikki takas base, kaikki takas vaan base. Tota, tänne näin merikkaa, 3-4 kappaletta tänne näin. Nää kaksi meriä, kattokaa täältä, jos te saatte pelauksia aikaiseksi. Tykki iskut. Puskekaa niin meneen tonne ihan kolinjaa eteenpäin. Merikä puskee kolinjaa eteenpäin, yksi kolmasta holdaa siinä, okei? Okay. Parti ampu. Medikat puskee täältä, näin saada hyvä crossfire aikaiseksi. Hoitakaa tossa noin, älkää aiko siinä K9 pidemmälle, vaan haastakaa hulldownista, kattokaa mitä te saatte tehtyä sieltä. Tossa strike paikka. Mä käytin jo strike Arti, eikä osunut siinä. Okay. Medikat täältä hulldownista, ruvetkaa haastamaan yksi kolmasta puskee nyt tuonne sulle, okei? Okay? Ja grill. Kyllä, kolmas puskee täältä näin. Medikat, ampukaa vaan hulldownista, älkää syöttää kehin pari. Ei oo tarvinnut syöttää mitään. Ottakaa 113 asemessi. No niin, 113 haastaa, sit medikatti voi haastaa vähän enemmän. Toi se 7-8 yksikössä. No niin, siitä niin, tota, mikä on tilanne, pystyyks ruveta haastaa medikoilla enemmän? Vai? Joo, itse haastakaa vaan sit, pitäkää asemaan. Grille noin tohon noin, et sä pääst ampu crossfitti tonne suuntaan. Ihan hyvält. Olos jo. Mun lisäks. Miten medikat, kuinka oli pari teillä? Medikolla on hyvin. Okei, okay, puskeka tonne noin. Mä jäin teloihin tähän. Koittakaa pitää vihu tossa nurkalla, pystyy ampua Artin siihen kohta. Medikat sinne. Medikat piri, ottakaa ryssämedikat pois. Vihu ryssämedikat piri on yks. No niin, siitä ryssämerikat pyri, ottakaa vihun ryssämerikat pyri on yksi. Tappokaa ryssämerit ekana. Siitä niin haihipari vaan meni käsissä ja lohiparit takana. Mennään tästä sisään. Haihiparit sisään, lohiparit takana. Ryssämerit pyri on yksi, missä se skukas vikaan hengiltä. Ryssämerit ekana pois, fokus vire. Vansotti 1-3, tottakaa eri sit. Päätti pois. Meni vähän huon, meillä lähti 3 alakautta. Niin... Vittu tää. Hyvä, sit sieltä se... 5-9-7. Pätti alkaa olla puolta. Chili. 500 hiparia. Mulla oli laapunut päälle. Olit laapunut, mutta just ammoit siihen 500 hiparia. Äläkä hoe sitä nimeä, se ei auta yhtään. No niin, siitä toi pätti helvettiin seuraavaksi. Medikat lähtee ihan taas sitä yksi. Se näyttää vähän tiukille. 1-3 voi lähteä tonne suoraan. Näköjään kun nää 3 saatiin mukaan. Merikka, kaksi merikkaa jahtaa sitä 113 ja suoraan tosta yli. Ja merikat sille valmiina, että tota, jos 113 niin tarvii. Voi ampua tuolta noin. Mette vaan yhtenä ryhmänä. Ettei se pätti saa kaikki pois. 3 liikkeellä jo. Vaikka se ampuukin, niin se on. Okei, puskekaa kaikilla vaan tosta noin tonne ylös. Ottakaa toi haltu. Se toinen pätti lataa tällä hetkellä, se ampuu. Mulla on 4 ja jos se on ampunut yhden, niin se joo, lataa. Joo, niin sit vaan kaikki tuota puskette sinne, otatte ton pätin pois, yhden pätin pitää kuolla tonne, no missä nyt on tää näin, tota, ja sitten tota, käpille sen jälkeen. Varokaa tuo pätti. No okei, okay, ottakaa tuo ylämaasta pättiä, koska se on varsin hyvä. Kaikki puskeet on päälle yhdessä. Tato rommi sinne vaasuriin, että pääsen livahtaan. Joo. User disconnected from your channel. The turret ring is damaged. We can barely turn it. Cooldown on nyt pesänä uudelleen modelli. Hyvä. Talaksia Arti jäljellä. Voitettiin. Saatiin voitto tästä randomimapista. Nyt nyt puhuu paljon päälle, ettei, että te kuulette myös noin komennot, mitä tulee. Taas joutu kattoo. Hyväs paskapeli. Onneksi tulis vampi. Ei, se on karannu varmaan tonne. A3 vaan käppiä, ei mitään väliä. Olkaa sille käpissä, että te on lähekkäin toisianne. Kaikki menee eri kohti. Menkää samaan kohti heillä päälle. Katsotaan. Niin... Onks se käyttänyt pommitukset? 3 vaan käppiä, me käpätään 3 ja se on siinä.
Kolme vaan käppiä se on siinä. Jos on istuttu tähän viemään, niin sitä ansaitsette kyllä papukaija merki. Se kyllä mä käytin sen. Mä käytin sen pihu aarettia ja mä sanoin, että tapettuu sitä, mutta... Älä käytä aartia, vaan vedä se sinne keskellä sinne. Ja on tota, visaan se iso vihun keskittymä. Joo. Mä ajattelin vaan, että se aarti olisi hyvä ottaa pois, kun itelle ei osunut se kuulemaan tase aartin pois, että se ei pääs vaikuttaa teihin. Mut se ottaa niin, äkkiä mikäs kartta sit tulee? Se on totta. Sammut sen keskityksen jonnekin. Juu, noin vihulla oli vielä hirveä lauma siitä pullan kaula. Siihen olisi ollut hylpeä päästä polttua. Mut joo, no voitto voitto. No siinä kauntti sai hyvät osumat ja Festi-klaani on tosissaan vastassa. Eli onko niillä sitten mahdollista, kun Retsari ja Ruinberg, kuin se nyt se näkyy? Nyt se on Retsari nyt. Retsari nyt. Retsire. Nyt on Retsire. Joo, otetaan. Jos vedän mä tän. Mäkin voin vetää. No, vaattakkeen. Joo, jos sulla on mielessä. Mennään samalla linjalla. Mulla oli elikkä tota siinä on Retsari molemmilla ekana. Mutta ei tässä varmaan ihmeellistä. Tää on aika, helppo. Mä haluan pinga. Joo. Pinga. Tota... Joo. Sä linkkaat ykikolla se. Mä pitää taktikin tänne. 2 minuuttia, onks jotain vaunu vai? Joo, kiitos. Tossa. Sama line vissi. Joo, sama line. Tällästä oli ajatuksissa. Pättii medikkaa. Voit sä vaihtaa kartta? TVP:tä. Okei. Hä? Voit sä vaihtaa kartta? Tää on väärä kartta. Brokkarokka. Eiku ei, sori. Väärä. Tää, hä? Tää on siis... Ei, mulla oli toinen mappa. Kiitos. Jaa, okei. Okay. Retsire. Voit sä nyt välttämättä vetää? Ei, mitään väliä. Tää on helppo. Siis tää on niinku tavallaan ihan vaan pistetään näitä tohon keskelle ja homma toinen. Keskelle tai reunalle tai... Jaa, miten vaan. Vedän vaan, sulla oli ajatus. Okei, no mä veän. Sit jo. Anna se mulla oikat, mä pingaan nopeasti porukat. On. Älkää välittäkö noista kartalloista kumpi. Sitä mä en tiiä. Meillä pitäisi olla kakkospuoli. Painoiksä valmiiksi? Okei, eli pohjainen. Painoiksä battle jo? En mä painanut vielä. Mä sanon, kun se alkaa. Juu, tota... semmonen setti. Tänne päin 1.3. Merikat lähtee tänne hakemaan haltuun. Sitten tota, yksi pätti, tossa on se puskarivi tohon noin passiiviin, että pystyt valottaa tota, sit meidän grille tonne suuntaan. Sitten toinen pätti täältä ne aggressiiviset valot alkuun kattoo, että mitä siellä näkyy. Ja sitten kaksi muuta pättiä, niin teillä on semmonen duuni, että lähdette kattelee täällä tukemassa sitä, otatte tuolla linnan puolella haltuun. Ja... Ajassa peli käyntiin nyt. Juu. No joo, se voi vaan lähteä, mutta okei. Itseasiassa, ja tää pätti, joka meni alkuun tänne puskariviin, se tehtävä, niin se tehtävä aluksi käydä vilkaseen täältä tosi aggressiivisesti, mitä täällä näkyy. Ja sit se vasta menee sen puskariville, jo. Niin, näytätkö nyt uudestaan sen vielä, kun se pätti meni? Siis, tänne yksi pätti aggressiivista meni, lähtee näin. Ihan justi. Sit täältä näin kaksi pättiä, te tuette sitä yhtä. Lähette ottaa haltuun toista. Joo. Ja mä pingaan. Okei, eli... Ja pääryhmä. Homma nimi on se, kaksi pättiä tää... Ei voi pingaa vielä, joo. Eli kaksi pättiä tonne noin, ottaa tuota puolta haltuun, tukee sitä yhtä ja kattaa täältä aggressiiviset valot. Tehtävä on 300 ottaa se haltuun, se yksi pätti ottaa täältä ensin aggressiiviset valot, nähdään mitä täällä on. Sitten kaikki muut lähtee tonne suuntaan ja grille snaippaa tosta. Kumma sä, otaks sä Trojani vai mä se ysin? Entä hevit? Kaikki tänne näin muut. Ai niin, joo, okei. Okay. Joo, tykäri lähtee tonne ilmeisesti levulankassa. Joo, mä oon voinut ottaa tuon. Vihullinen perusteella se pätti, joka käskettiin spottaa oikeeta laitaa, niin se menee suoraan sinne puskariviin. Eikä aggressiivisen spottaa. Ei siis ihan vaan tonne puskariviin suoraan se yksi pätti. Selvä. Niin, Rojani. Ja sit tää yksi pätti täältä, joka käskettiin, niin tosta noin E3 siitä hillin päältä semmoista aggressiiviset valot. Et nää tosiaan tonne, mitä siellä vähän niinkö näkyy. Ja grille preaimaa tonne sun. Ja te puskette tän puolen aggressiivisesti. Ota levulla valot siitä nopsaa, mä jään vielä piiloon. Okei. Nyt semmonen setti.
tälleen, tota, 1-3 sitten voitte itse asiassa palata tänne suuntaan takas jo. Sitten tota, ryssämedit, te puskette tänne suuntaan sinne. Mennään levulla haastaa. Tänne menee 2 ryssämediä. Ja muuten te jäätte ampua sit, kun tää pätti on irrattu, niin tänne suuntaan kuulaa. Ja nää 2 pättiä täällä, ottakaa kauemmaksi. Pääsee laajin, mutta tossa toisen kerran. Ottakaa kauemmaksi sieltä toisen puolelta. Nää 2 pättiä, ottakaa tänne suuntaan. Juu, kadotetaan valot levulla ensin. Ja toi pätti pitää saada hengiltä. Tätä 13 mihin? 113 takaisin, täältä tänne suuntaan. Nyt levulla karkuu. Tuli paloihin vielä. Miten näki? Arti pois, Arti. Vedetään karkuun. Arti, saako medikat pois se Arti? En hetki. Pätit tänne näin. Okei, ryssämerit, lähtekää tota nyt muskeen tänne suuntaan. Tästä vihu perseeseen heti. No, tuolla nyt väliä poisko fulli. Ryssämerit sille. Kaikki puskee. 3 käppiä ja loput lähtee vihu perseeseen, okei? Okay? Tää 140 coverat tuolta noin, et sinne ei pääs mikään. Missä on käppi osasto? Vittu mikki sivu. 3 käppiä ja loput puskee. Pakkia. Ajanko minä käppiin vai ajanko minä tänne kolinia ette? E-Crapsin ajan vastaan tuon. Muista. Pisti se. Nää 3 testetään käppiin ja täysin on se sitten kovera tonne suuntaan. Puske tääkin pättiä 140 tonne suuntaan, ettei saa missään nimessä sen, okei? Nää vaunuteen tehtävä 3 käppiä loput estää tonne, ettei pätit ei pääs lisätoimaan mitenkään. 1-3, koittakaa sit ostaa niin paljon aikaa kuin pystyy. Ja haudakkaa. Tää pättää. Me vaan kaatti siihen talon taakse, me vaan kaatti siihen. 140 sille. Käyttänyt pommi. Joo, ottakaa 140 sille ja siellä käpissä ketkä. Ette te mitenkään tule sette tahti paloihin. Niillä ei oo artykää. Elikkä ihan siihen vaan. Erittäin hyvä. Hyvä. Hyvä veto. Tiukka temponen alku. Joo, hei, he sai. Tästä jatkona, ennen kuin seuraava peli lähtee käyntiin, niin tämän pelin aikana, niin kattokaa hei vetäjät jo se, että jos tulee seuraavasta voitto tai tappio, niin mikä kenttä se on? Juu, pyritään aina ennakoimaan, pyritään aina olemaan askeleen edellä. Yksi kappale Ruinperi. Toivottavasti. Ainut mitä tuossa olisi eri tavalla, niin grille, ota etäisyyt viholliset, että sä pystyt aina snaippaan kauempaa. Koska se jäi kohtaa jalkoihin. Joo, mä jäin ihan liian pitkä taitaa sieltä tääkin. No, saatiin meille Red Sawyeri. Okei, sieltä saatiin hyvä pojot. Tulee linjan muutoksia. Nyt on Ruinperkki. Joo, mä haluun grillen pois. Mitä sä haluut tilata? Haluuks tykäri vetää vai enkö mä tänkin? Vedä vaan, koska mä haluun tähän yhtään valmistautua. Kuusi kappaletta 1-3, eli 2 lisää. Maksi voi minkä tilalle? Pättien tilalle 2-1-3 lisää. Tai grille. Grille on ryssäveri. Onko? Okay. Eli yksi vielä 1-1-3 lisää. Ei ole. Rojanilla ei ole. 1-1-3 joltakin. Kenellä vaan on? Vaihtakaa kaatit mikä tahansa. Löytyy, mulla on 9-0-7. Vaihekaatti. Voiko sieltä tulla? Ketä sieltä lähti veke? Mä lähden Rojani toi ei oo yks kun. James pelaa. Tuu Pätin kans Rojan takaisin. Okei, Rojani toi. 1-3. Joo, nyt on 1-3. Sit Pätin kans ja otan 9-0. Mä haluun 2 pättiä. Eli yks siinä. Meillä on pätit sit 50 pemari ja loput ryssämerikka. Hasiotta. Eko rottaa 50 pemari. Okei. Noin. 6-2 helvettiin, se on huono ryssämerikka. Okay. 140 tai 907 tilalle. Mulla on 907, mulla on 140 superkura miehistä. Okei, no löytyy yksi jonosta jotain, jolla on parempi ryssämeri miehistä. Äkkiä nyt. Ihan hyvä. Jee sulla, mutta mä en no, vaihtakaa. Vaihtakaa. Joo. Jamesin tilalla. Noin. Noni. Jamesin tila. 907. Nopee. Mä selitän pelin alustaktiikan. Sä voit tässä nyt kertoa, me nähdään tuo minimappi, niin vähän ensin ajatusta. Okei, no idea on se, että pikkukylä haltuu kaikilla vaunuilla. Sitten yksi pätti vetää midispotit E7, ja toinen pätti menee kaupunkiin G1 katsomaan, että ajako vihu kaupunkiin.
Eli tarkoitus on saada nollain ja haltuun isolla voimalla. Yes. Ja yksi kolmaset liidat puskurissa median kanssa 50 pet käyttää kaikkia muiden omien hyvin hipareen hyväksi. Eli tosissaan te näette nyt tosta sen minimopin. Pistä ready. Mistä selitti. Joo. Selitti ei ollut lähelläkään. Ei ollut. Oli siinä ihan hyvin aikaa. Mitä? No voi helvetin vitun paska. Miksi? Ja toi ei, oli. En mä tiedä. Miksi aika siis mä vein. Se vastustaja ei tuu. Hei, ei oo me ei tultu. Ei kun me ei tultu. Mitä vittua? Siinä oli sekuntia aikaa. Olisko lakipiikkiä vaan? Mitä vittua? Sovitaanko ajoissa laitetaan tästä lähtien sitten puolen minuutin kohdalla mielellään palaa. Niin. Tota, ei tuu tollasta. Samanlinja tähän näin. Mitä oli edellisessä tota, Edgeissa. Elikkä, joo. VG:n puolelta hyvät wow, sydän, kyllä. No, elikkä kellot käy vähän eri tahtiin, elikkä... Näköjään täytyy, joo. Kyllä se 15 sekuntia, niin siinä täytyy varmaan olla sit ainakin. Tuttiin kirilleen paikas vai? Joo, tästä tulee sitten varoituksia ja siitä tulee sitten laatikkovähennyksiä. Yks kirille, kiitos. Tästä tulee VG:lle varoitus, että me saatana lähdetään kaikki vittuun tästä pelistä, jos ei grille. Tuu hyvitys. Saako haava grille? Petra vai vaihtaa? Ja on kaksi grille. Mitä siellä luki? No VG:n kohdalla syy taisteluun saapumatta jättämisen hyökkäysoperaation aikana varoituksia viimeisen 7 päivän aikana yksi taktiikka sama. Pale. Ei kerinny enempää lukea. Puoli. Ei jumala, eikö siinä ollut 5 sekuntia jäljellä? Joku 6-5. Joo. Sama taktiikka. Paitsi, että tällä kertaa tehdään se, että tota, ainoastaan käytetään täällä näin yksi medis spottaamassa suoraan. Ja sitten ne kaksi pättiä lähtee tonne noin heti. Tykäri ja levulla lähtee täällä. Ja tonne noin yksi pätti sen puskarimin suoraan spottaa. Entä hevit? Eli droja. Hevit myöskin tänne. Eli menee pätit tosta, täältä ja 2 tonne. Kyllä. Ja no, yksi grille tohon noin snappaa. Joo. Itse asiassa pistä se grille tohon noin. Koska... Joo. Ja sit siirryt heti tonne taisteluun mukaan, jos siitä tulee... Let's go! Tota, tappeluja. Ne kaksi pähtiä, koittakaa selvittää täältä, että tuleeks tonne. Levulla tiedäks, mitä me tehdään? Mennään tänne taistele. Tuonne. Ei mennä taistele ihan suoraan. Mennään spottaamaan ensin ja taistellaan sit vasta, jos... Saadaan medikat sinne ja voidaan voittaa se. Ota Maximus varovasti, koska sieltä saattaa olla 3 pättiä sun iska heti tai jotain. Semmonen nopea valotus ja sit vaan karku. Toi näyttää tulevan jo heti vaan. Tulee takaa varmaan lisää. Käännä vaan, ota tohon. Okei joo. Nyt sitten 1-3 heti takasin. Tehkää sama puskekaa silleen, että 2 pättiä tonne suuntaan puskee ja sit medikat ja... Merikat ja snaippaa sieltä heti. Grille, niin säkin voit itse lähteä siirtymään pikkuhiljaa ja toisen suuntaan. Joo. User joined your channel. Mennään grillellä tähän mäkeen. Ne varmaan joo, jakaa tällä kertaa porukkaa sit jo takaisin päin, vois kuvitella. Jep. Ne kaikki pätit voitte lähteä itse asiassa. Tää pätti, me kattelen tuolta, että saat valoa tonne suuntaan. Sit se kolmas pätti, niin tää... Niin tota... Lähes sä ottamaan... Vihun vasen suuntaan myöskin. Miksi ei täällä pysynyt spotteria? Sitten tota... Voitais siis vetää 2 lyssimerikkaa tonne suuntaan ja tonne. Nätti. Tota joo, tehkää käppipusku nyt. Merikoilla, ottakaa tonne suuntaan vaan. Tähän näin 2 lyssämerikkaa. Okei, tää pätti ja 1 lyssämeri tonne. 2 pättiä. Nää ryssämerit tulkaa. Ne ryssämerit tuot taaempaa, ne ajaa tohon. Naavaparta Maximus, mennään me käpille Lyhulan kanssa. Yksys kolmosista voitte haastaa nyt ryssämerikin, jos mahdollista. Ei pysty. Ei Levulla kierrä vielä tuolla hetki. Porukka oli. 1907 kyllä. Levulla mennään samaan aikaan, tai meen levulla samaan aikaan Naavapara ja Maxin kanssa. Mä spottaan nyt kiloja täältä. Mä olin käppiin kolmaa täältä yliporukkaa. 1-3 aika yksin. Mä ammun tota trackeisilla vai sillä seiskaa.
No niin sit vaan estäkää noita. Puskekkaa vastaan tuonne vaan. Ja viukäytti ehkä tykistöisku. Tai sitten ei käyttänyt. Ottakaa irti. Käytti. Okei, hyvä. Tuolla menee päät. Joo, ei se. Ei tule ehtimään. Hyvä. Toi 140. Ja vihulankessa maansa. Lol. Joo, mutta meillä on 4 tankkiä pelkästään deffaamassa, se toimi. Ihme kyllä. Syy miksi medikalla niin, lähtenyt heti kauan. Oli se, että mä tulin saman tien paloihin, kun käskettiin lähteä liikkeelle. Mä ootin hetken, että palot lähti pois. No, Suomessa se ajoitus meni tosi mukaan. Hyvin sit lopulta, koska sieltä lähti no, niin, ruiperi. Otetaan susiksi. Eli 6-1-3, sit 2 pähtiä. Ja 250 PD. Varmaan muistetaan mitä viimeksi oli, niin otetaan ne. Äkkiä redi, ettei myöhästytä. Joo. Pari hengää jos oli liian vähän. Perkele, tosta pitäis melkein, kai maksimuksella oli joku striimi päällä. Niin mun nauhoitus päällä. No vittu, just niin. VG:lle pientää kuittia tosta. Katsokaa meidän kelloa ja poistakaa toi varoitus. Se voi tulla siinä, mulla on vähän lagi kakkosserverille, koska mulla on joku 100 pingi tai 90. Mut 7 sekunnin lagi. Kyllä se mullekin näyttikö se 6 sekuntia. Mullakin se oli 6 sekka. Laki oli 7000 millisekuntia. Ellei siellä on joku uusi sääntö jossain, että pitää laittaa tyyliin 10 sekuntia. Mieti nyt, kun se kellokin rupee tikkaa silleen klik. Klik 5 sekuntia aikaisemmin, 10 sekuntia aikaisemmin. Niin. Mut ei oo semmoista sääntöä, että milloin se pitää laittaa. Muistakaa nyt, että Venäjä on suuri maa, suuret toleranssit. Mä menen saatana niin. Sanomaan Putinin suoraan. Eli Levula, tuonne on G1, katot G1:stä Levula. Joo, eli tuolta noin vähän pikkat pidemmällä näet, mitä tuolla niin tulee kaupunkiin. Sit kaikki muut nollalinja, pähti tosta noin valot. Ja tarkoitus saada näyttää tää defulta haltuun, ne kämppä. Mun pitäis voittaa, jos on tasuri. Puolustaja. Luulis. Osaaks joku 113 ajaa tohon rampiin, joka on siinä? Aja sä sinne, kuka sä noit osa. Suora, kaikki mut 113 suoraan noilla ysi linja. Mennäänkö lyhintä tietä, eli tosta? Kyllä. Tää pitää sanoa, koska tuot lähdetään muuten kiertää tuolta. No mitäs sieltä sit enää kiertää? Kato nyt. Niin. Täällä se on rommi kiertää, saatana. Saatana. Aina. Ei siellä ketään katoa, kun ne on defu päällä. Tää päätti pitkä vähän pidempään tänne tonne suuntaan asti. Joo. Parta jauhaa. Ihollisella on sen verran haasteen. Mennään sulle. Varovasti se meidän yksi pätti, niin se menee valottelee varovasti nollin ja pidemmälle. Sä et saa tulla valoihin. Se vaan spottaat, okei? Okay? Te voitte siirtää 1-3 ihan levittää tähän alueelle asti. Tää pätti, se kaupungin pätti, niin hyvin varovasti. En mä voi tätä pidemmälle mennä, mutta en mä nähny mitään. 9 minuuttia. Valot. Se pättikaupunki siellä niin nollassa. Varovasti koetat saada valoa. Ootko tulit se nyt jo valoihin? Joo, mutta siellä on joku spotteri. Varmaan tossa no. Lainakkaan niitä. Niillä riittää. Niin, jos ei ole tiellä. Spotteri tossa noin puskassa, ei ole tiellä. Riittää. Ei oo tiellä spotteria. Me ei tiellä muuten olla valoissa. Ei oo tiellä spotteri. Se on tuolla. Lainatkaa täältä näin vaunuilla tuonne puskiin. Täällä nollalinjalla tulee valoja. Tästä voi talon nurkalla. Ryssämedi. Mun mielestä ryssämedin pitäis mennä tonne. Meneekö parhaan? En on tuo. Mä voisin mennä jo. Se päätti se C1 tosi varovasti.
to the wallows. Pääsee tänne monttuun. Tehdään semmonen, ootteko te vuotanut hipareen yhtä vielä? Onko spotteri jossain toissakin muuten hei? Okei. Koromme tulee vaan heti kun peruttu. Ei olla vuodettu oikeastaan ollenkaan. Okei. Saanko me tota yhden medikan, ryssämedikan tonne suuntaan kattoo, jos tänne täältä pystyy ampun tonne suuntaan? Euro kolmonen telois. Euro kolmonen telois. Ampukaa telat, ampukaa telat. Yks, siirtäkää 50 tänne. Voinko mennä ryssämedillä sinne kaupunkiin rakentaa peli? Kyllä. Pätti, onks se karku? Koska sulla on... Katsotaan 50 valot. Teloissa. Koris. Oho. Kaupunkipuskua. Tota... Joo, hei, nyt tehdään se, nyt tehdään se. 50 takas tohon noin, 113, se teidän tehtävä nyt puskee ihan nolleja pitkin tonne suuntaan. Tuus mä tästä keskeltä ikkunasta kanssa. 113 puskee tuolta ne tonne. Jätetään silleen, että 2113 ampuu tästä näin, 50 tänne takaisin ja 1070 tänne takaisin. Et kaikki pystyy no, ampumaan tonne, nolla. Lepulla, älä jätä spotteja ottaa. En mä jätäkään, mutta mun on mentävä toiselle puolelle. Saa noin vaan. Kuntti, ajanko tonne? Aja vaan sinne. Joku spotter pakkoli jossain tuossa niin. Sanon kohta. Tulee ei ollut, ei ollut, ei ollut tuolla. Puskekaa ihan nollalinjaa, ysilinjaa pitkin tonne. Sille te pääsette haastaa ja sitten otatte tonne taloille. Eikä puske tonne talojen taakse silleen, että tämä osasto ei pysty vaikuttaa teihin, okei? Okay? 1113, puske suoraan tonne suihkupäivän taakse. Alright. Tein tehtävä vaan päästä vaan tonne suuntaan. Silleen... Viukentti tykistö isku vai? Kyllä. Okei hyvä, ne käytti sen tässä vaiheessa. Tähän ottaa sille. Te pitää yksi suuntaan päästä niinkö tohon noin taloille. Siinä on vielä se pätti jossain pakko olla. Toi E4 ihan auki tuolla. Romulus, poistakaa se. 1-3, te jatte sen taloille ja haastatte ne pois, okei? Okay? Hyvä, erittäin hyvä, erittäin hyvä. Saatteko puskettua noin? Onko se mahdollista? Ei se oikein. Ottakaa silleen, ettei vuoda hipari siinä tapauksessa. Täältä näin nyt ryssämeri tuonne pitää vasta tukemaan. Nää keskiryssämerit kaupunki. Kaupunki perseet nämä ryssä. Toinen 50 myöskin tänne suuntaan. Tuonne persissä ampuu. Täältä näin tää mätti, tonne Jesa. Käydään medikoilla tossa nurkalla. Hissit lähti hakemaan pätti. Okei, mennään tästä ampumaan niitä kylkeen hetken aikaa. Kyllä kuollaan näillä 1-3 tänne ihan menneen tulee vittu. Tässä on medikoille huudaun. On teloin siis. Träkätkää vaan niit sinne. Niitten perrat tulee mukaan kaupunkiin. Okei, ottakaa... Ryssämedit irti. Pois, irtikaupungista, joo, irtikaupungista, tää 113, pusket tonne noin kulmaa. Ei taidettu kerätä kyllä. Vai pääseks sä tonne, pääsette tonne? Turretit taaksepäin ja ammutaan vapaarei tohon 50 perttaa. Kaupungista vaan karku tänne suuntaan, niin nopein kun pääsee. Tykin kuulla oli otettiin siellä. Yksi hitti. Tää pätti irti tonne suuntaan. Aika kreivi aikaa, pusketaan se reagointi. No niin, nää ryssämedit, tää pitää pusket tonne noin, toi pitää vaan puskea. Ihan nollaisin, A-linja pitkin. Ne kaksi ryssämeri, siis sieltä nollasta, ne teidän pitää puskea tonne noin. Ihan takalinjaa pitkin. Euronelo auki. Otan paikkolla vaan semmonen neljä pois. En mä saa, kun ne ampuu niin saatanasta. Hakekaa se nyt se A9, A8 pitää hakea. Ihan, tää puskeekaan ne merikat tuonne talojen suojaa silleen, että nää ei pysty ampumaan. Mulle kun yks kuulostan, mä varotan. 50 B, kiertä, saatteks te se A7 haltuun nyt? Hyvä, erittäin hyvä. Niin ammu varotan, rauta. Sä et saa kuolla. Tää nurkka rauhoittaa, 50 B. Lähtekää kiertelemään täältä kautta nyt katsomaan, mitä siellä näkyy. Itse asiassa... Joo, okei. Okay. Te menette tänne A8. Kiertäkää ihan A0 kautta, A8. 3 minuuttia. Joo. 50 B kiertäkää, ihan tuolta kautta. 197 kaupunki pätin kaveriksi. Meno. Älkää haastako liikaa sit.
Ei tarvii vuotaa nyt. Saaks hakea tonne 140 luo? Pääseekö sieltä sulattaa? Pääsee tästä varmaan. Levulla katsotaan, jos siinä on 2 issi 7, niin koitetaan olla aggressiivisia sun lippaa kanssa. Siin on toi. Tähän nurkalle. On valmiina, mä menen ensin kattoo tosta nurkalta. 50 pet ihan kamoissa tonne taloille, sit tonne A8 ihan tonne perälle, et sille, että saatte ammuttu kamoista tonne. Tule mulla tähän nurkaan, tuu tähän nurkaan vaan. Ne on tosa molemmat. Ei, mä en pysty tästä kuskeen. Okei, no niin hei, 50 pet vaan sitten klippiin sisään. 50 pet klippiin sisään. Ottakaa yksi tarkempi ammukka. Niin ottakaa 50 pet pois, ihu 50 pet pois ja kato. Levulla tonne täysin. Joo, menossa jo. Omat 50 pet. 200 ja parinen 50. Saanko 50 pet pois? Lataa. Siinä oli hasi ampunut 50 pettaa ja ekro ampunut. No niin, nää menikö tästä näin tuonne suuntaan? Komeet laini, mitä vittu. Siinä oli ehkä 113 pusku sinne, niin se oli vähän niin kuin... Ottakaa lohi poreva pois. Epäonnistunut kautta okay. Sitten, kun jos muistatte, se pysähdys tuli siinä näillä muilla 113-sillä ja en tiedä minkä takia. Kuulinko itse komennot väärin, painoin siitä ohi. Kannattaako se venyttää tasuriksi kuitenkin? Ei tää ottaa suuri, tää on vipuvoitto, koska tää on niitten defi. Ei sillä ole väliä. On. Laatikois vaikuttaa jo. Tasuri on meidän tappu. Niin, se voi laatikois vaikuttaa jotain. Niin meillä vähemmän kuin mä hävitän. Alibabaa! Ne on. Tarvitaan raskaan palineen. Varmasti tapahtuu turhaa hiparien syöttämistä. Se pusku niille heveillä oli vähän semmonen. Se on pakko tehdä sen kautta. Niin on tietysti. Se A8 pitää saada haltuun. Se olisi pitänyt puskea sinne välikköön, E4, E5 päälle eikä sen kulmalle. Siinä oli... Mut sitten tuli se hemmetin strike siinä niin vähän. Niin ja siinä muutama ensimmäistä pysähtyi, että mä ajoin takaani ohi niistä. Liian vähän perattuja näköjään Demaken puolesta. Retsire. Taas. Niin. Retsire taas. Ottaanko sä valineen? Haluatko tykkääri päästä vetämään väliin? No en mä välttämättä, mut jos me otetaan sama linja, niin kannattaisiko meidän kuitenkin tehdä joku eri muuvi? Ei ja välttämättä tarvitse. Voisi olla ihan. Eikö mietin vaan, että jos ne nyt sitten kolmannella kerralla joo, että jaa, niillä on taas samalla, niin ne koittaa taas niin samaa ja muuttaa sitä, niin mentäisikö me keskeltä aggressiivisemmin? Mutta en. Me vietäisikö me tuolta linnan puolelta ja tuolta... Linnan puoli on huono. Se on huono puoli. Ei vaan sen harjanteen puolelta vietäis koko voima sieltä. Se on tosi huono. Se on huono puoli. Siinä ei saa mappikontrollia. Mä en tykkää siitä yhtään. Okay. Tehdään pieni muutos. Yksi grille lisää. Yksi grille ryssämerin tilalle. Eikö tässä ollut 4 pättiä? Joo, 4 pättiä pidetään. Nyt on vaan kolme. Otanko mä sit pätin takas? Joo. Jonttori tai... Ei kun mä mietin, en mä tiedä. Joku... James ottaa pätin. Yksi pätti nyt nopee. Hamiz! James voi olla se tukipätti, niin sen ei tarvi kertoa valotuksesta. No, niin. Eli onko se sama, että kolmoslinja on yksi ja yksi puskarivi? Kai me nyt jotenkin vaihdetaan. Eri puoli. Niin, tää on eri puoli. Joo, ei muuta asiaa. Tohon grillet snaippaa sit yksi pätti tosi aggressiivista valot täältä, näet heti mitä täällä näkyy. Sit lähetään ottaa tonne loppuvoima suoraan. Itse asiassa ottaa grillet.
Grillettimessis, tota, tänne yksi pätti tonne valottaa. Eli yksi pätti tänne vaan valottaa toisen puolella. Sitten tota, kaikki grillet ja sun muut tonne messi, otatte ton puolen aggressiivisesti. Tehkää se kaatti tonne, se toinen. Avomin. Se toinen pätti tehtävä on selvittää vaan, että onks viu tällä puolella, muuta ei tarvitse tehdä. Ja sit juoksen karko. Tänne kohti, et se kuole. Yksi pätti täältä aggressiivisesti valottaa sit päältä sille, että sä näet mitä täällä näkyy. Tuleeks viu sinne? Ja grillet te ootte ihan takalinjassa sitten tappelussa siinä mielessä, ettei te kuole. Mä otan hittiä. Yksi kolmesta taas keulilla. Ne kaksi muuta pättiä siellä flankissa, mitä käytte ne piilossa. Medikka voittone lain. Okei, okay, toi pätti pois, puskekaa se. Ottakaa se pätellä pois, se pitää kuolla. Joku telaa sen. Tykki ampu. Okei, nyt sit 1-3 jo takas tonne suuntaan. Sit tota, täältä näin valoa, ampukaa tonne noin vihollista. Puskekaa tää puoli haltuun täältä medikoilla, parilla medikalla. Ai siis ajetaanko mä tohon keskipäin? No ampuu kyllä aika pahasti tonne. Siis parilla, kattokaa pääsekö sinne. Kattokaa se, 1-3 tähtää sen tonne suuntaan. Sit tää pätti, ajet tonne suuntaan, kattoo et mitä siellä on. Ei pääs, ei kanta mennä. Tos ampumas ihan yhtäni. Okei, sit siitä tapauksessa vetäkää medikkaa takas tänne suuntaan. Vain valoja tässä. Vain valoja. Joo. Valoja. Tää pätti varmasti täällä. Ne vetää. Pitiks Össämereen siirtää enemmän pois? Joo, enemmän pois. Vaan tänne ja kaksi pättiä. Lähetään siirtämään tota, sillä tavalla, että tää pätti, yksi pätti on tossa, näkee tonne, mitä siellä näkyy. Sitten toinen on tässä vaan passiivuskas, että näkee, jos täältä tulee valoihin vihollisiin. Sitten tota, loppuvirissä merikka lauttaa, lähtekää siirtymään tonne suuntaan. Grillet pysyy edellä siellä. Se veti blindia tohon. Niin teki. Älkää olko obviouspuskissa, grilletkin vaan siihen avoimelle hillin päälle, eikä mitään kiven vierä. Levitetään hiukan 113. Valot. Mikkis voi hyvin. Joo. Merikat ihan vaan lähtee ajaa tänne suuntaan asti, tänne näin. Ne tyttää pateella tuohon ykköseen. Pättei kyljes. Ei ne pysty ajaa. Onks rommikin ne palos? Joo. Se olisi hyvä, jos ne pätit tulis tänne ja me päästäis hakemaan ne pois. Okei, tota... Arti ampu. Merikat puskekaa tuolta noin. Sitten tää pätti on hyvin varovainen. Tää puoli, niinkö tää oikea puoli, pitää olla nyt valmiudessa jokseen karkuun, kun me käsken niin. Ja nää merikat täältä, lähtekään puskee kolinjaa pitkin silleen, ettei te tuu valoihin. Kyllä mä vitkään. Niin tonne K2 asti. Mitä käytte ne piilossa siellä? Reitti on tuo suunta. Arta A1, A2 välistä okay. Ampuessa. Kai itseasiassa tosta varmaan ton 1-3. Suuntaan kautta alueelle. No niin sit tota 1-3 aikaa tosta noin tonne suuntaan sama aika kuin medikka lautta puskee tonne, okei? Okay? Tehkää nyt. Jos joku täys hippanee ekan. 1-3 siitä niin ekana. Ihan vähän, kerätkää huomiota. Ja sit medikat teidän tehtävä puskee toi haltuun tonne asti. Pitäisikö 1-3 tonne asti. Pitäisikö grillen tulla toisen tohon eteenpäin? Toi on teloista toi ryssä. Päätin lähtee pois. No niin, Linna, sisäpiha haltuun. Tuo pätsätti jos alla on... Grillet voitte lähteä liikkumaan. Teillä on nyt free play. Itseasiassa ottakaa tänne grilleen. Minne? Puskekaa sisäpiha haltuun. Mä oon menossa jo. Puskekaa sisäpiha haltuun merikoilla. Ihan toi sisäpiha. Minne grille? Joo, tonne grille tukee pätteen. Otatte vihupätit pois. Tässä. 113. Älkää ottaa väärä puolella. Rommi, mitä vittua. Hei, 113 tänne puolelle. Et medikat pystyy tukemaan. Noni, hyvä. Nyt sit medikat teidän pitää pystyä ampumaan 113 tukea. 113, koittakaa päästä pois sieltä kolosta. Vittu teloissa sinun. Aijaa.
Grille, puskakaa ne medit pois ja pistäkää käppi päälle. Mä ammun noit medikoimen kätä kolmel tonna. Artti strike, ei osu mihinkään. Toni tulee perseeseen ihan just nää medikoimen. Tänne... Puska tästä kun levulla on tarjolla. Tuu levulla mun peräs, mulla on kaks kuulaa. Kahdella ryssämedikalla puskakaa toi 1-3 pois, loput tukee heti. Eli kaks ryssämedipuskeet on, loput tukee tänne sille, okei? Siitä niin vansatti vaunoi, siellä on paljon vansatteja. Vansatti 140, vansatti issi 7, vansatti 7 pois. Hyvä, erittäin hyvä. 19 hiparia. Lähtee halvalla, kuka haluaa. Nää vaunut vaan käppi. 400 hiparia. Turha käppi, kaikki tappetaan vaan. Vätti telois. Päästään nopeammin seuraava. Ulottakaa ne pois. Tykkääri ampuu vastaan. No niin. Kun mä yritin laittaa autoemin kiinni. Splässä Ekra varmaan sieltä talon sin suuntaan. Koitin. Osuisko? Toivottavasti. Et. Siellä on... Voidaan katsoa, hyvä, kukaan on tehnyt. Hyvä pelaamista. No niin, mitäs me keksitään tähän kämpin purkuun? Kaksi GC:tä. Mä haluun kuka on kovin GC-pelaaja? Eikö nää loppunut jo? Ei. Se ei. Voittaja laatikko. Loppus. Loppuka. Se loppunut jo. No, jaa. Maake. Lol. Tämäkin vielä tuo yli varttiaikaa ja silti ei tuu peliin. Niin. Olis pitänyt tulla. Onko se rajoitettu sitten johonkin 5 peliin tai? Tylsää. Viimeksi pelattiin 6 peliä. Niin pelattiin nyt. Niin pelattiin nytkin. Olis kiva päästä purkaa tota homokämppiä. Ois todellakin ollut kiva päästä vielä. Olis kyllä. Jotain strongkia vai mitä? Kyllä. Konarit on päällä vielä. Ei oo huono. Sound muted. Elikkä saatiin voitto loppujen lopuksi, mutta ei saatu puhdasta. Elikkä siinä oli ensimmäinen svampi, kun voitettiin. Sitten... oliko se tämä, että hävi tappiossa hyökätessä vihollisen, ettei ollut joukkoi valmiina tossa. Vihollinen hyökkäsi meille, me voitettiin, sitten me hävittiin se kämppi ja sitten tämä lopullinen tämä äskeisen voitto. Eli yksi oma moka ja no sitten oli toinen oli heidän kämppi tai kämppivoitto. Oikea voitto se silti on heille, mutta oltaisiin voitu ehkä pykälä päästä pitemmälle. Ja tuo. Ei siinä, 23814 saatiin. Ihan hyvä, nyt 3 vartin hommasta. Paremmin oltaisiin voitu saada. Totta kai aina paremmin mahdollista. Fessi oli vastassa. Ei mikään ihan hyvä porukka vaikutti oleva. Ei mitään. Tykkää, jos tykkäsit. Tilaa, jos tykkää tästä voti ja varsinkin tästä advanced pelimuodosta, niin sit voi laittaa peukkua. Ja eipä mitään, me odotellaan seuraava advanceri ja siinä taisi lukea, siinä kun oli vielä se pelaajalista, niin siinä luki, että huomenna kello 10. Eli katsotaan huomenna, että onko kello 10 advanceri vieläkin, mutta siihen asti, moi moi. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away to lands beyond.